meikäläisellä oli vähän semmoinen mielikuva, että näitä kun aletaan tekemään näitä haastatteluja ja kaikkea muuta videomatskua, ettei tarvitse itse tässä kamera edessä seistä. Alun perin sitä vähän lupailtiin, että saadaan joku sellainen nätti blondi isolla tisseillä tähän, mutta ei tää nyt vissiin näin ihan mene. Kaikki joutuu saatana tekemään itse. Nyt mennään kuitenkin hakemaan Antti tosta matkaa, ei tarvii ainakaan kameraa pitää. Jotain apuja saatana. Ei nyt näköjään alkoi nää Huntersin edustuksen harkat. Mennään vähän kuulemma pääsin mukaan vetämään sinne. Mennään katsomaan mikä meininki. Hyvä. Ravista vähän. Juo jos sanoo. Tää keskivartalo töihin. Nyt on aika jännä meininki. En olettanut, että tää lähtöpelaaminen on tällaista. Näköjään tää on. Käsi siellä liistossa. Jalka. Tukkeella polvessa koukista. 1. Ja pyy. Liike menee vähän. Ei. Tuolla. Ei pysty. Tässä niinku ymmärtää, että minkä takia täällä on näin vähän näitä miehiä, kun me ei pysty taipumaan. Ei ne kuulemma ollutkaan Huntersin harkat. Ajo meet pois sieltä. Ei kuulemma osunut vetämään. Mennään kattoo se täällä sitten. Tää nyt mennyt ihan niin putkeen kuin piti mennä. Tän takia me voidaan leikata. Tervetuloa Hunters TV pariin. Ollaan tullut tänne katsomaan Edari harkkoja. Me ei mennä mistään pääovesta, vaan me lähdetään tänne takaoven kautta sisään. Ja kaveria nyt ajaa päälle tuolla systeemillä. No, Hunters hieno joukkue silleen, että täällä panostetaan juniorityöhön. Meillä on täällä junnojen harkoissa, ollaan saatu Edarin maalivahti Janne Karvonen. Tää on aika hikinen meininki. Ja mitä siellä tapahtuu? Joko futa? Kyllä. No niin, mä unohdin sun nimen jo. Tervetuloa, sano sun nimi uudestaan. Ville Rantanen. No niin, jäänyt saatiin Rantanen tänne messiin. Me on tässä alkuun täysin pieniä lämmittelykysymyksiä ihan. Jonko tai meininkin mennään. Laura Leppistö vai Kiira Korpi? Kiira Korpi. Okei. Jääkiekko vai jäätelöpallo? Jääpallo vai jäätelökrapula? Jäätelökrapula. Jäätelökrapula. Ei niin väliä, ei niin väliä. Jäätelökrapula. No oli taas niin on tehty. Sitten mä taisin vähän jatkaa seuraaviin lausiin. Jos sen pelasin lätkää, pelaisin. Mä oon jenkkifistä. Okei, miksi? Sä oot niin ison koko. Mä oon pelasin. Okei. Mä oon. Se ei osannut luistella. Ei se. Lopetti se. Pojasta polvi parantunut. Ei. Jos mulla olisi 1 000 000. Se on kyllä ihan hyvä. Kesällä voit käydä aina tänne pyörällä. Niin. Talvet olisi vähän persästä. Okei. Sitten on tää ne. Jos sä olisit varma, että valmentaja ei kuulisi, niin mikä olisi sun viesti siinä? Toivotaan, että se ei katu YouTubeen. On paha. Mitä? Ei mulla mitään ihmeellistä. Ei oo mitään sanottavaa. Ei oikein mitään. Ei oikein itekään tiedä äijästä mitä nyt mä sanon. No ei se, katsotaan sitten myöhemmin sama kysymys joskus kauden loppupuolella. Pääset haukkuun vai ei. Okei. Lempi jääkiekko oli, jos et sä sano muuta kuin itses. Lempi jääkiekko. Varmaan Foppa. Siinä oli
vähän sellainen komppa, että jos et sano muuta kuin itsesi. Jos pitää sanoa itsesi. Ei, no hoppaa silti parempi. Joo. Eikä tässä tullut tältä erää ja katsotaan sitten myöhemmin jotain seuraavassa. Kiitos. Vieläkö se pelaa? Ei saatana, ei pysty kyllä. Mit? Joo. Viina, ota vähän. Pistä plehat päähän silleen niinku. Aloitat haastelun, niin anna... Taas siinä. Joo, ja plehat päähän, noin. Kyllä joka kerta mennään täällä. No niin. Ja eli 1-10, kuinka vaivautunut tilanne täällä? No ei tän ehkä 1,5. Näitä sulla. Okei. Nyt sulla on varmaan muutamat jäät tässä takana, niin maistuuko nää paremmalta terassipukista? Kuka tää kysymyksenä alustuksen pistä? Ei oohan tää ollut ihan hauskaa. Paikat perus aivan jumissa. Tullut vähän otettu naukkuu koko kesänä. Ei, siis treenattu. Treenattu naukoittaminen. No, Ootko kova doka? no, Pasi viiniin menee aina silloin täällä. Ja tunnettaa vai? Ei nyt, ehkä 1. Eli viini on lempijuoma. Ei, Mä en kyllä, hienostunut Quentiskin, kun neljänkin meillä on tää kasassa tänään. Nyt meni kyllä kusetuksen puolelle, kyllä se on ollut. Se oli ihan hyvä myös sekin. Oot sä enemmän tämmönen urheileva alkoholisti vai? Se urheileva alkoholisti lähet. Oot siis niinku hyvä esimerkki näille jummuille. No, ennen. Meillä on nää urheilusemmat taidot. Aina saa pettaa. Kyllä. Oot sinkku. Valitettavasti vieläkin. No niin, tää oli tää naiskatso kysymään tän kysymykseen. Niin oot. Kyllä. Tää meni vähän tästä, tää olisi ollut parempi tää toisinpäin. Oli tää valmis saada läpi. Ehkä me saadaan vielä joku tähän näin. Okei, kuka on lempimissi? Kaikki lätkäpelat tykkää aina misseistä. Jaa. Mitäs näin on ollut? Ei niin paljon seurattu tätä missiskeneen. Sanotaan tällä tasolla, kun niitä ei yleensä käydä vaan poimii vaan. Niin, Sarasieppi. No Sarasieppi on aina hyvä. Se onkin. Miksi? No, miksi on saanut sitä? Eli eikö se ole vähän käytetty? No ei. Pelaisitko vanhalla mailalla? Ei mulla uusiakaan. Okei. Sitten meillä on vähän tää siitä jatka seuraavaa lausta. Okei, selvä. Okei. Eli jos sen pelaisi lätkää, pelaisin. Jaha, maahokkeut. Okei. Jos mulla olisi 1 000 000. En ois tästä lähtee. Jos olisin varma, ettei valmentaja kuulisi, niin viestin hänelle olisi. Karvasta ei kannata pistää kenttään. Nähtiin tossa noin Karvon oli tuolla maalissa tuossa arvossa. Se oli vähän jäykkä, se oli semmonen sininen ja 4 näkö, niin se aina on. No, se tykkää. Ottaa kaikki jäät, että saa vähän etuutua. Lempijääkiekkoilijana. No niin, tää menee ihan putkeen. Lempijääkiekkoilijani olisi, jos en saa sanoa muuta kuin itse. Kyllä se Junnu vuosissa lähtee, niin Dominik Hasek totta kai. Tuossa on saanut huonosti artikuloitu kompa, siinä oli, jos et saa sanoa muuta kuin itse. Mä kysytään, niin meillä oli vielä tällaisia joko tai tyyppisiä kysymyksiä. Okei. Vanha Kimmeli-fanina tuli. Joo, kyllä. Kai se oli joku. Roviolla. Kyllä. Eli Laura Lepistö vai Kiira Korpi? Otetaan Kiira, blondit on parempi. Mites Sara Sieppi? Ei se mennyt No se meni ehkä. Ei tullut yhtään blondia missiin mieleen. Kaikki on vähän. No, kyllä. Eli jääpallo vai jäätrakrapu? Jäätrakrapu. Jääkausu vai jäätelökesä? Jäätelökesä. Possu, munkki vai munkkipossu? Munkkipossu. Kokis vai Pepsi? Kokis. Mäkki, Esburgeri vai Burgeri? Paha. Ehkä Hese. Kyllä ihmeet, että pärjää, kun nämä kaikki kysymykset tai kaikki vastaukset on ruokaa. Nyt tää oli vähän varmaan tässä näin, ensi kerralla koetaan saada vielä joku muuta. Lehat Taas melkein. siilemään. Joo, tää äijät lähti juoksemaan. Ei toi varmaan. Olkoon toi Hunters pelaa, se kääntyi takas äsken. Kaveri vetää jotain posee tuolla. Joo. Selvästi näki kameran. Oota vähän.
Ota uudestaan vielä. Näytti niin hyvältä. Oho, notkei kaveri. Tämä on hyvä. Pienet, tässä näin käynyt juoksemassa, on aina hyvä ottaa pienet venyttelyt, että pysyy vetreenä. Ei luistele tuolla jäällä liian pahasti sitten. Käy vielä kiirokorvet. Varmaan jokainen muistaa ne pelit. Se on vähän lepsua tää juokseminen tää näin näköjään. Se on tärkeää, että yrittää. Eihän se pakkoa niinku juosta. Vieläkö me juosta? Kumpi aika? Jaksaa ihan loppu. Näilläkin voitetaan metsään. Päätä yrittää. Mä olin jalat sukospelassa. Mediatiimi on kovempi kuin pelaaja. Täytyy varmaan vaihtaa paikkoja. Tämmönen lasituuluus vähän. Näin jää. Tälle kaudelle saatiin vähän uutta gearia tänne. Meillä on anteeksi uudet rintapanssarit. No pukimat. Ei. Vähän huonokin. No mä enää kehtaa laittaa nyt. Laita. Tyylikkäästi laitat nyt lehät päähän. Se ikkuna, saa tän leikattua. Ikkuna meni kyllä vähän jo. Mun mielestä sun täytyisi aloittaa jokainen haastattelu sille, että sä laitat lehät päähän. No, nyt tässä ei enää hirveän pitkä aika, niin päästään Hunter Cedarin matsiin harkkoja. Se on ihan sama, ne matsit on kuin harkkoja näille jätkille. Saadaan nyt isot maalit pois kentältä ja saadaan nämä miesten maalit kehiin. Laita lehät päähän. Ota pois ja laita päähän. Ensimmäinen kerta, kun ei osunut suoraan silmään. Okei, eli 90 kuinka vaivannuttava tilanne? 8. Näitä suunnittelua. Anteeksi, kuinka vaivannuttava tää on suunnittelua? No, ihan vähän vaan. Ei paha. Okei. Teillä on nyt muutamat jäät tässä takaa, niin maistuuko sitä paremmalta terasta nykyistä? Kyllä maistaa hyvä saada hikipintaa pitkästä aikaa. Et ole kova ryppäämään. Ei oo kova. Miksi? No, pitää treenaa. Eikö se ole vaan niin pulitsi tulee, et voi ryyppää kyllä? Kyllä, totta kai. Rankat treenit ja rankat huvit. Mä katson aina, että mehupulloissa siellä on jotain muuta kuin mehu. Ihan mehu. Alus menee aika suoraan, mutta sitten alkaa tulla taas kurvia. Vähän taas taattomia sirkulauksia vähän. Joo, se on vähän jää on niin pehmeetä. Se johtuu kesästä vai? Kyllä. No vede. Sitten tää naiskatsojat, mitä meillä nyt ei varmaan vielä ole eikä koskaan ole. Silti ne pystyy kysymään, että ootko sinne? En oo. Et oo siinä. Mitäs tulisi joku oikein näyttävästi vastaan? En oo. Ihan hyvä. Kaikki lähtökohdat aina tykkää misseistä, niin kuka on siisteen missä? No eikä tule mieleen Sarasi. Se on kova vastaus. Edellinenkin. Siekki miehi. Joo. No okei, sitten tää siihen, että jatkot seuraavaa lausetta. Eli jos se pelaisi lätkää, pelaisi Tennistä. ja se on aika vähän lätkää. Oo. Se voisi pelata jäällä melkein. Melkein. Jos mulla olisi miljoona. Ryyppäisin paljon ja pitäisi hauskaa. Äsken saatiin sitä ryyppää. Niin, mutta jos miljoona olisi. Mä ajattelin, että tää meni vähän puhitella. Puhuit itse plussa. Joo, melkein. No vee. Sitten, jos olisin varma, ettei valmentaja kuulisi, niin viestini hänelle olisi. Nyt tuli vaikea. Ei ole mitään muuta kuin hyvää. Ei olisi hyvää sanottavaa valmentajasta. No, et kysyy VC. Siitä on tämmösiä joko tai kysymyksiä. Nää on aina suosittu. Ja paskaa. Lauri Lepistövä kiirakortti. Kiirakortti. Jääkiekko vai jäätelöpallo? Jääkiekko. Jääpallo vai jäätelöpallo? Jäätelö.
Jäätävät rappuset. Ja mitä mä kysyn epä. Tää meni vähän puittainkin, mutta onneksi tää ei oo niin hirveä. Ei tää on ammattimaista tää touhu. Joo. Todennäköisesti tosta ei edes kuulu mitään tosta hommasta. Joo. Anyway. Possu munkki vai munkki possu? Possu. Kokis vai Pepsi? Kokis. Rommikasvu. Rommikasvu. Kokis vai Pepsi? Kokis. Joo, olisi tässä. Pepsin kanssa ei toimi. Pepsi on muuten ihan jää. Joo. Rommikas aina kokis. Mäkki Hesburgeri vai Puro? Mäkki. Ei meillä ole mitään muuta kysyä. Tässä paikka, mihin jos Porvoon kaupunki saatais otettu mukaan. Siitä se on kiinni, että saatais kalja-aitio tänne. Nyt ei vissiin saada. Terveisiä vaan sinne kaupunginhallitukselle ja johtajille, että tehkää nyt saatana jotain, saadaan tää urheilu nousemaan tänne. Kuka täällä käy katsomassa, jos täällä ei saa kaljaa? Halli melkein täynnä. Täällä on Junnu ja Harttoakin käy katsomassa aina suuri määrä yleisöä. Niin. Ne on vähän myöhässä vissiin, mutta on tulossa. Nyt hienoa meillä on tietenkin, että meillä on kunnon valaistus hallissa. Kiitos siitäkin Porvoon kaupungille. Joutuu pitää aurinkolaseja pääsee. Tää ei oo ihan tämmönen hämärä meininki. Meistä mitä jotkut muut täällä Suomi-sarjassa. Harmi, ettei radio oo saatu päälle. Kuitenkin loistava äänentoistahan täältä löytyy myös. Nyt me nähdään ne muutama katsoja siellä, kun käännetään yleisöön. Ja just johonkin naruun kiinnittää näin. Jokainen Tartsani jossain lianissa voi vielä se tulee mukana. Se on aina hienoa, että jos ei enää jaksa sitten treeneissä juoda sitä vettä, niin voi hakea Pepsiä. Ja jos on jotenkin paska meininki, niin vessat on takana. Tähän jos saataisiin sellaiset metallivahvikkeet reunaan, niin täältä on keiden hallista. Huntersin pokaalikaappi tuli jo ennen pokaaliin. Täältä jos saadaan jotain käyttöön. On tää tietenkin Huntersin nämä vanhat pokaalit täällä. Ei viitti avata. Siellä ei välttämättä oo jotain turvatarkastajia, eli ei viitti antaa mitään vitsiä. Käyköhän katsomassa. Tultiin tänne backstageille. Tää on nyt vähän tällainen jännä homma, että täällä ei ketään tällä hetkellä. Ei täällä oikein ketään esiintyjiä olekaan. Oikeastaan tää on mun vuoro. Tää menee. Täällä vaikka A-oikeuksia ei muka saada hallille, niin silti täällä mainostetaan. Lapparit tönötöön. Oliko siellä mitään? Ei näe mitään nää lasittain, sen tiedä. Eikä tää hallikierros tullut aika tässä itelle ja kaikille muillekin selväksi. Kerros kaikille Huntersin faneille, että mistä tulee nimitys Tuulimylly Mini? No, A-junnu pelistä Tuusulassa. Tapahtui pieni välikohtaus ja lähti pieni hanskaamisessa se meni ja sieltä lähti Tuulimylly kovaa päin. Mitä kaverille kävi ja mitä sulle kävi? No, kaveri laukesi naama ja muu meni ranne oikeastaan. Mitäs pitkään tuli oltua sivussa? Ei oikeastaan yhtään päivää joutunut olemaan sen takia sivussa. Muutama peli tuli pelikieltoon kyllä. No, tullaanko tällä kaudella näkee samanlaisia otteita? No, jos meitä vastaan pelataan rumasti, niin siinä vaiheessa tulee kyllä. Yes. Kiitos. Mä sanoin, että se oli siinä. Aja. No, meni huuruu täällä. No, rannalla. Ehkä siinä oli, tää meni kyllä. Ei vaan siis. Tästä on hiikkoa taas. Tässäkin meni huuruu. Tää näyttää. Joo, pistetään. Tää näyttää.